Laitela. Ismo Laitela. Terve, Valtteri! Hei. Lähdetään ostelemaan, jotta siellä on hieno ilma. Joo. Mentäis autolla ostelemaan. Mitä vaan? Joo. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan. Lähde munkaan ostelee. Mennään kauppaan ostelee. Kyllä. Mun auto on. Tallessa on. Tallessa on. Haluisit siellä lähteä jonnekin jotain ostelee? Joo. Teillä noi palvelut pelaa monella tapaa. No lähde! Sitä samaa.